Jos vedetään viikonloppuun vähän urheilijoittain yhteen, Ilkkan ja Eeron suhteen oli varmaan ennakkoon kovimmat odotukset. Kerro, että mitä sä heiltä odotit ja toisaalta miten sitten analysoit jälkeenpäin heidän suorituksiaan viikonloppuna? Ajattelin näin, että yksi podiumi olisi kiva saada täältä. Mä tiedän, että siinä on mahdollisuus, jos kaikki menee kohilleen. Ehkä nyt Eerolta sitä enemmän odotin, koska tämä on hänen suosikkimäki ja näin, mutta ei ihan niin naatsanut sillä tavalla, että ihan ok. Kuitenkin verrataan viime vuoteen, niin viime vuoden paras sijoitus oli 18 ja nyt oli heti kolme sijoitusta sitä parempia ja yksi top 10, niin kuitenkin lähtökohta hyvä ja urheilla hyvillä mielin, niin ihan kiva lähteä siitä hänenkin kautta jatkamaan. Ilkka samoin, että ei yleensä ollut kauhean vahva rukalla jostakin syystä. Ja nyt pystyi niin tekemään ihan ok avauksen ja varmasti hänkin saa hyvän luottamuksen, että pelissä ollaan mukana ja kaikki on sieltä olla kunnossa. Että niin kun Ilkan parhaat paikat alkaa tästä eteenpäin, kun mennään, niin mä luulen, että meillä on ihan mielenkiintoinen loppukausi. Jos semmoista ylipäätään tulossa, niin, mutta joka tapauksessa toivon, että hyvä loppukausi oli tulossa. Muuten suomalaisilla oli pisteet tiukasti, tietysti Pertun hienot pisteet eilen, mutta miten tiivistäisit muiden suomalaisten panoksen tänä viikonloppuna? Odotin parempaa ehdottomasti. Mä ajattelin, että meillä olisi ollut kuudella urheilijalla realistinen mahdollisuus pisteelle. Tai olikin mahdollisuus, mutta se vaan tuli hyppyrimäisessä kaatu se homma siihen, että jotakin turhaa jännittämistä. Ja sitten kun se mieli ei ole rento, niin ne vähän palautuu nyt vanhat tekniset virheet siihen hyppäämiseen. Ja siihen pojat tällä kertaa kaatu. Hiihtokunto on heillä myös hyvä, ei siinä mitään, mutta niin sijoitukset pitäisi olla 10-15 pykälää korkeammalla. Kiinnostaa tietää, kun tämä oli nyt kauden eka viikonloppu tämmössä koronakuplassa niin sanotusti. Miltä se sun miten se sun näkökulmassa toimii ja miten järjestelyt tällä rukalla poikkeusolossa toimii? Mielestäni hyvin. Täällä on siis turvallista olla, että yleisöä ei ole. Ja täällä on tavallaan vähän niin kuin herran kukkarossa, että ei kauheasti tapahdu ja näin. Terveyden näkökulmasta oikein hyvin. Ja hyvät kisat tänään kuitenkin oli, että olosuhteet oli hyvät ja hienot talviset maisemat ja näin poispäin. Että siinä mielessä kaikki ihan hyvin ja hyvä onnistunut viikonloppu. Pieni tauko tulee nyt kisoista. Miten Suomen joukkojen ohjelma tästä jatkuu? Tai kuinka hyvin pystytte ylipäänsä suunnittelemaan jatkoa tässä nykytilanteessa? Kyllä se aika päivä ja viikko kerrallaan pitää mennä, mutta lähtökohtani on se, että me ollaan viikko kotona ja tullaan viikoksi takaisin pohjoiseen ja sitten lähdetään Ramsaan itävaltaisen maailmankappiin, että se on aika tiivis tahti kuitenkin sillä tavalla, että niin kuin sitä harjoittelua on tehtävä ja sitten varusteasioita vähän päivitettävä kohti seuraavaa kilpailua, paljon töitä on.